Naiseus on mulle fundamentaalisesti kauneinta, tärkeintä, mitä mä tiedän. Se on ydin mun elämässä se tunne, kun sä saat naisen kukkimaan ja loistaa ja huutamaan ja sätkimään. Se on paras jumalaisin kokemus maailmassa. Ja kaiken sen rakkauden, mitä mä annan naiselle, mä saan monikertaisesti takaisin. Aina on saanut, aina saan. Ja mä haluan, että kaikki miehet näkee sen kauniin piilotetun maailman, mikä avautuu, kun sä tarjoat naiselle sen rakastavan, turvallisen, inspiroivan ympäristön. Jos joku asia tässä maailmassa ansaitsee temppeleitä ja palvomista ja jalostalle nostamista, niin olkoon se nainen. Tohon nyt ihan sitten. Noi sanat niin... Että kyllä me niinku tavallaan niin ollaan aika outoja. Mutta sitten myös se, että outo vai aito, tämä on kiinnostava, koska ja itse on asiassa erilaisia... me kerrottiin itse asiassa tämä asia eilen eräälle mies oletetulle, ja hän heitti nimenomaan tuon ajatuksen, että outo vai aito. Ja se oli se, koska mun mielestä niinku, siis aidosti oudot vai oudosti aidot ihmiset, niin ne on niinku ihania. Älyttää itseään naisen kehon kautta. Ja tätä pitää nyt tulkita varovaisesti. Tämä ei ole mitään masturbointia toisen keholla. Ei, tämä on yhteinen tanssi, jota mies vie ja johtaa. Mies on orkesterin johtajana, direhtöörinä siinä, ja se on huutoa ja ilotulitusta ja puhdasta kauneutta. Siis en mä kestä. Mä olin kirjoittanut tänne, siis ensinnäkin kiitos Olli. Mä olin kirjoittanut tänne mun muistiinpanoihin tämmöisen niin kuin juuri äsken itse keksimäni tuossa, kun baarissa istuskelin ja joi valkoviiniä ja käsikirjoitin tätä, niin tämmöisen 3 stepin, että minkälaisia erilaisia miehiä mä oon kokenut. Et ensimmäinen taso, siis tää on niin hämmentävä samanlainen, että ensimmäinen taso tai miestaso on sellainen, että... Se mä halusin jotenkin tuoda, mutta sä sanotit sen paljon paremmin. Säkin sanotit hyvin. Noniin. Minä raivostun. Ei, siis oikeasti ihania pointteja. Mutta tuohon ehkä tossukysymykseen nyt ehkä vielä niin kuin wrap-uppaisin tämän koko jutun. Että mun mielestä ehkä koko miehen niin kuin, tai maskuliinisuuden... Jonkinnäköinen toleranssi tuohon outouteen. Totta. Koska toi oli hyvä. Toi oli hyvä huomio. Koska kyllä lähtökohtaisesti mäkin varmaan tapailen outoja ihmisiä. Ja mä oon kyllä tosi outoa seuraa. Niin oot. Kiitos Kaisa. Niin mäkin varmaan. Oot säkin, mutta en mä tiedä, kun mä tykkään just sitä. Mä tykkäsin aina lapsena siitä omituisten ootusten kerho, omituisten ootusten kerho. Niin ehkä me ollaan kaikki vähän omituisia otuksia, ainakin sisimmässämme. Niin ollaan. Osa näyttää sen avoimesti, osa ei. Osat on vaan outoja. Ja pidetään tuosta kannastammekin, että osat on vaan outoja. Eritoten miehet. Ja niin, tulkaa tänne naisten maailmaan. Täällä on kivaa, täällä on kukkia ja perhosia ja täällä meidän studiossakin lentelee ja valomiekkoja ja perhosia. Valomiekkoja, perhosia ja bissejä. Täällä on mukavaa.